No niin, uutta videoa. Vanhemmasta vielä keveimmästä vähän. Ei niin, ota on tää. No, ei oo paha kuin jenkki. Kyllä nää on hyvät joulut. Ja tommonen postipakettiauto. Tai mikäli et työpaketti. Kyllä mä nyt tommosenkin saan. Mulla on V8 ja silläkin on. Mutta sillä on laiska. Terve! Melkein kaatu tohon voi. Ja se on siinä. Olisiko vaikka toi... Takaa... Viidakko. Jahtaus. Kyllä mä nyt Bitmanuurin. Miksi mulla on tää paskapointti? Tää laho. Niin missä vitussa se paku? Siis pitääkö mua Siis... Pitääks mun jahtaa vai jahtaako mua? Tuo se paku paska meni. Koodi pitääks tää kaveri viikossa. Nyt mä otan paskan. Luettu mitä nyt on. Nyt kiihdy! Ei tää kiihdy. Toi pakukin on nopeutta. Otetaan ketterämpiä kevyitä. 3. Nyt tähän kallion seinään se saa sitten 3. Pitti! Ja kaasipahvi on nyt paskana. Hienoa. Antaa kiertää ihan tappeen. Onneksi etuvetoni sai korjattua. Ei täällä kyllä kuulu mennä, eikä täällä pakettiautoja saa tällä olla. Nyt se menee lentokentällä. Ei tää jaksa kiivetä ykkösellä. Just se yksi jaksaa. Ei tämä jaksa tämä auto. Tää on laiska kuin mikä. Tää savuttaakin. Miksi mä en saa tätä paskaa kiinni? Nyt mä työn sitä perseen. Ei toi edes tunnu tolle. Mulla on jo nokka nyt, jos mutta tolla ei edes tunnu toi osuutta. Pitti! Millä vitulla se kaatui? Tää oli niinku... Tää oli outo. Millä vitulla tämmöisellä vitun murokulolla saa pakun kaettua? Okei, tämmönen. No joo, se oli sitten kyllä outo tehtävä. Se vaan hippas. Mä laitan sireenin pois päältä, kun se on ärsyttävä. Se rikkoo korvat. Pysäytä epäilty. Yritän nyt tällä pysäyttää epäilty, kun tolla paljon 2, 3, 5 kertaa parempi moottori ja nopeampi kuin mulla.
tämmöisellä vitun puikulla mummoautolla pysäytä. Tai no joutaa jo ajaa niinku mummo, niin katon sitten saa pysäyttyä, kun ajaa niinku. No niin, nyt se otti vähän vauhtia, kun pökkärit. Silläkään ei oo perä yhtään ylös, mutta mulla on jo kilpillä. Pitmaneuver! Sinne niin! Ja sitten vie tohon kylkeen. Noi! Aha! Vittu, mä otan sen pakilla kiinni! Mitä tää pakit tuo 90? Mene sinne niin! Äkkiä auto tohon eteen! Voi vittu, se pääs pakoon! Voi vittu! Miten mä sain, mitä tää pakittaa 90? On kiva tietää. Mene nyt! Niin mä saan kiilottua sut ja tää keittää. Miten tää keittää, kun mä syläri ei oo rikki? Tää on mummo auto, niin tää keittää. Noniin. Coolant overheating, kiva. Terve! Juho tässä terve. Me siihen, niin istu siihen nyt saada. Melkein sai sen akselin paskaksi. Koska jos sillä menee noin taka-akselit paskaksi, niin sitten jos mä voitan heti, se ei pääse pakoon. Vittu, kun olisi ollut enemmän vauhtia. Vittu, tää keittää ihan just. Tollakin varmaan viittää. Nyt! Suohon! Aha! Oishan tääkin nyt pitänyt arvoa. Ei täällä pullolla saa ketään. Panin pulloauto. Lämmötkin nousee tämmöistä ajoista. Jos mä nyt koitan pitmaneuveraa sen lähes. Minä en tuu sinne! Kato, jos mä olisin pitänyt jarrua pohjasta, niin mä olisin mennyt puuhun, mutta kun en pitänyt. Terve! Kato! Ei noniin. Totta kai osuu tohon vitun puuhun. Miksi se ei osuisi? Ja se vitun pilli pois, mä en jaksa sitä. Tosta hoidan rummun päälle. Miksi nää poliisit on niin muumaisettaa? Tää on ihan komee, mut jos tää ois kyttäversio, tää on ihan hieno. Ja sitä ois tuunattu. Pitmaneuver! Tiedätkö mitä, äijä? Sä menet sinne! Noniin! Voitto! Ota ällää! Joo. Käytävä. Tätä mä en oo koskaan, mutta mä oon kattonut tässä videon, mä en oo koskaan tehnyt tätä skenaarioa. Mä tiedän, että tästä tulee rekka sua vasta. What the hell is tapahtumassa? Jaha, tää skenaario ei toimi. Ei tietenkään. Kanionihyppy, tässä mä en oo oikein kovin voin kokeilla. Tää on oikeesti haastavaa. Pitää tulla pakulla hyppäämään kanionin päälle. Joo, eka hyppyy jotain 100 ja toiseen 80. No minähän en kuuntele noita paskaa ketään, koska ne on täysin paskaa, puhettaa. Ja yritän nyt päästä 100 tähän. Ei, kato, ei varmana me. Joo. Joo, mä tiesin tän, että toi taka-akseli ottaa. Koska mun tuurilla sattaa aina joku taka-akseli. Ei vittu.
kolmonen. Nyt sä sitten saatana meet ihan oikeesti. No joo, nyt ei ainakaan me... Vitut. Ihan vitut. Mä tiedän tän taktiikan. Mä menen tänne. Ja nyt mä isken. Nyt se on pakko mennä. Joo, menee. Ja tässä tulee tää kohta. Kato. Mä teen niinku Tenhokin, että sä nyt mennä ottaa vauhtia vaikka. Aha. Ei kun niin, oota se saanut pysä. Tämähän oli ihan kiva. Okei. Meni. Sitä jarru heti. Nyt. Ei helvetti. Ei helvetti. Toi meni ihan persele. On kyllä tää ihan helppoa, kun tän muistaa pitkästä laatua. No sehän meni mukavasti taas. Sori, että tulee munasta tässä mapista. Mä olen pitkästä aikaa pelata tätä vanhaa pelistuskenaalia. No. Nyt se menette saata. Kytkin pohjaa jo ja jarrua. Koska, no niin, vasen eturengas tyhjä. Kiva, ihanaa. Ei tosta voi mennä suoraan. Laittakaa kommentteihin mitä pelivideoita mä teen. Mulla on jotain pelejä, mutta ei kaikkia. Jos tää menee, niin mä en tiedä millä ihmeellä jos menee, ei tää voi mennä. Mä jo ajattelin, että jos toi hyppy menee tonne, niin sitten on tuuri. Täytyy kohdistaa tähän. Aina kun laittaa pitkät tässä, niin onnistuu. Noin. Joo. Ja nyt sitten perkele. Ihan oikeesti. Joo. Ja läpitte. Vedetään vielä ihan täyteen. Stoppimerkki perkele. Minä en sua kuuntele. Laitetaan vielä vapaa jo, niin nähdään mitä tapahtuu. Umo. Tuo oli kyllä töyssy. Sitten vaikka... Joo, tämähän on hyvä. Pitää käyttää vanhaa betoninkuljetuskaupunkirekkaa, mikä lahoo. Tämähän on kuulostaa tosi hyvältä. Mulla on Discordi. Tähän käkkäriin, ei se varmaan tästä lauta. Ai että vanha kavrilli vanhalla hytillä. Ai että. Oispa tää peli vielä tämmönen? Tuu melkein kohdalla riivaa. Kyllä se kolmosella lähtee heti.
Kyllä musta savu on voiman merkki. Uhu. Nyt 2 vuotta. Miksi se nyt tähän lähtee? No mä en kyllä uskalla kääntää liikaa, se lähtee vähän liikaa. On ehkä ei kannata tikkaa, kun vähän vanha. Laho. Kyllä sitä aina nyt vähän voi vähän yrittää. Okei, nyt ei sitä yritetä. Koska tulee semmonen Juhon kestävä puu vastaan. No niin, nyt on vauhtia. Vähän Tota sun hyvät jarrut. Miks mulla on semmonen juju, että tossa pitäis mennä? Nyt mä teen mun viisaan taktiikan. Katsotaan. Joo! Joo! Peli yritti jujuttaa mua. Joo. Mä tiesin, että tää peli kusettaa siis. Kun mä tiesin, että tässä on tämmönen merkki, että ihan varmana täältä pitää mennä. Minähän on mestari tässä pelissä. Mitä vittua tässä? Muu kaikki nää on. Joo. Toivottavasti tää ei tipu koko toi betonit säilyy. Aika hyvin tää ahtaa. Aika hyvin tää kulkee tää rekka. Joo. Käsijarru. Jumalauta. Jos toi ois kipannut, niin mä oisin kironnut ja paljon. Yes. Maailman helpoin skenaario. Tää risteys 2. En mä jaksa tota. Mä haluan. Risteys 2. Tää on ihan hyvä. No niin. Oi vittu, miksi tää? No niin, nyt se toimii. Joo. Mä en tiedä, onko tuolla ES siellä vaihdolla mitään merkitystä. Vittu, melkein ykkösellä. Melkein ykkösellä. Okei, toi on hidas. Eli mä en saa ajaa näin lujaa jotain. Nyt! Osuu. Vittu liian alas. Täytyy kokeilla sitä yhtä tehtävää, mikä oli uudestaan, kun se mun toimii. Väistynyt. Eli jotain 100 täältä kahta. Nyt! Osu! Vittu, se vei spoilerin vaan.
Okei, nyt mä teen 125. 125. Se on hyvä vauhti. Ei, ihan liian paljon. 110, 115. Niin näin. Jarru pohjaa. Ei helvetti, taas liian paljon. Tätä ei kyllä tää on aika vaikea saada ykkösellä. Nyt! Okei, nyt mä ehkä kekkasin. No luistettu pois. Siis. Okei. Nyt mä kekkasin mitä mä tein. Mä näen, että tulee tuolta. Niin. Oho. Nyt osu! Yes! Yes, se osu. Kokeillaan tätä käytävää nytte. Miksi tää niinku toimi? Mä en ymmärrä. Tää ei toimi. Yksi skenaariossa ja sitten no, siinä tulee ihan hyvä video se. Tasainen loikka, tämä on katsonut tenholta, tämä on itekin vetänyt joskus US-versiot, mä osaan tämän. Mut siitä on kyllä vuosia aikaa, että katsotaan onko mä enää mestarissa. Dodi, joo. Enemmän vauhtia ja vähän vitoa. Siis enemmän vauhtia ja paljon vitoa. Vähän liian vähän. Joo, mä en oo näin. Miksi tää sutii näin paljon? Tää ahtaa vain 0,5. Täydellinen, niin kuin en viimeksi menin joskus. Ihan täydellinen. Sitten tonne vitu heinäpaalle. No se meni vähän silleen, mutta no niin, siinä oli tämän päivän video. Tänään tulee ehkä 17 tai 20. Se on moro.